Ciao, meikäläinen, ciao, tervetuloa uuden videon pariin. Kello on 8:30 aamulla, kun mä tätä kuvaan. Tää pitäisi julkiseksi saada ennen 10:00. Koska mulla alkaa 10:00, mun pitää itse asiassa 9:20 ja lähtee. Ja joo, katsotaan mitä mä saan aikaa. Eli me pelaillaan Skywarsia tällä kertaa ja Hypixelissä. Tää on varmaan mun 17 otos. En oo vieläkään luovuttanut, mä oon ylpeä itsestäni. Ja joo, mä luovutan aika nopeasti yleensä. Tietyissä peleissä, mutta mä vaan vaihtelen niitä pelejä. Aika jännää. Aika jännää, joo. Rare gifti. Mä en oikein kiinnosta mua. Mitäkään erityisesti, koska mä en tiedä, mitä mä nyt teen. Clean up. Palvelu etsi sieltä tulee käymään. Joo. Joo, se vähän rippas. Me voitais ottaa tosta toi fairessua ja syödä se kun juodessa. Ja sit mennä tonne ylös näköjään. Ja sata. Ketään ei kumpas. Minne se meni? Se yksi pelaaja. Kaikki chestit on ainakin otettu, joten ihan turha mun tänne jäädä. Ja se näkee tossa. Tulee ikävä mukka. Täällä on toi ja sitten on vielä jossain joku yksi. Tässä. Jää, no tääkin on. Tää on luova jätkä. Vitsi, mä oon huono Minecraftissa. Vitsi, mä oon huono Minecraftissa. Joo, kiitti kun katsoit ekan peli, hypätään seuraavan pelin pariin. Ciao ja tervetuloa toisen matsin pariin. Pelaillaan mopissa joku, mä en itse asiassa tiedä nimeä, koska mä en koskaan kuvannut tässä mopissa. Mä en koskaan katso matsien nimi, ei kun tota mappien nimi, jos mä en kuvaa niistä. Tai jos mä en oo kuvannut niistä jotain, en mä osaa selittää. Mut tän on Palette, tän nimi on Palette ja tota... Se kuvastaa itse asiassa ihan pirun hyvin tätä mappia. Mä oon muutaman kerran tässä pelannut tätä mappia. En kertaakaan kuvannut. Mut hei, kelatkaa miltä näyttäisi, jos mä tekisin 60 fps videoita. Näyttäisikö hyvälle? Varmaan, koska 60 fps näyttää aina hyvälle. Can't deny that one. Okei, päästi vähän pakoon tästä. Cleanup-seurasta. Nice. Sitten fight taas. Missä mun housu? Mä en saanut siltä housua. Rip. Me otetaan toi rodi kuitenkin käyttöön, se vähän vörtympi. Mulla on sharpness 2 joo. Muistin oikein. Vitsi, mun oikea jalka just puutu. Pidin koko kehoani sen päälläni. En mä tiedä, missä on ihmisiä, mutta mä vaan bovasin. Okei, se oli ihan hyvä fightti. Se yritti käyttää strengthin mun humput. En tiedä miksi, mutta mä sain sen aika helposti tapettu. Silti. Mennään tappaa tää yksilö. Sitten meitä on pari jäljää. Tai kaksi itse asiassa vaan. Missä sit vielä? Oot sä huono kyllä. Ja tokka... Okei, oot sä aika. Kerkäsin syö kappale.
Kef. Kef, kef. Saadaan kiuskapla. Joo, meni se ottaa sieltä turpaa just. Hei, päästäisikö me muuten yhdistellä vähän miekkoa? Sharpness ja sharpness ja sharpness ja sharpness ja sharpness ja sharpness. No sehän on jossain on, veli. Tuolla ihminen. Joo, mennään sinne ja rekata taas. Okei, mennään niin kuolee sille. Mut se tekee jonkun trapin tyyli. GG. Sille ei ollut näköjään sitä perkkiä, josta ei ota damagea tosta, mutta GG kiitti, kun katsoitte tämän matsin. Mennään seuraava matsi. Tätä peliä pelatessa mulle herää semmonen kysymys, että miksi mun selkä on niin saakeli suosittu. Eli tervetuloa kolmannen matsin pariin. Ja mä oon tullut backstabetyksi niin monta kertaa, kun mä oon yks veikottanut, että huhhuh, en jaksa laskea. Ehkä kaksi. No ei oikeesti ihan pirusti. Niin kuin oikeesti. Jos hetken vain saisin rauhaa, niin maksaisin kauraa, koska minä olen etsiä, mulla ei oo varaa rautaan. Oho. Totuus sattuu. Rauta on ihan sikakallista. En mä kyllä tiedä. En mä koskaan mennyt ostaa rautaa, niin ei mun tarvinnut miettiä tätä. Mut nyt... Ajat on muuttunut. Mun pitää mennä ostaa rautaa. Et mun tilaajat on tyytyväisiä. Tää ei oo kiva. Onko ihmisiä tulossa? En usko. Otetaan tosta tolleen ja mä no, näköjään tuplasöin juuri äsken. Mikä tää? Ihminen. Aha, okay, interesting. Interesting fight. Missä se yksi jätkä täältä ylhäältä on? Mä en nyt yhtään tiedä, kun mä en tiedä missä. Mä en nyt yhtään tykkää, kun mä en tiedä missä se on. Mun piti sanoa. Water bucket. No, mennään midiä. Mennään tälleen vähän rauhallisemmin. Ei kuolla. Mä luulen, että toi niinku jonkun muun ampumaan rovi, mutta se oli mun pelästyin sitä ihan turhaa liikaa. Ja sit se pearlaa pois. Kattokaa. Vitsi, goddamit, goddamit, goddamit. Aika nyyppä, kun ei uskalla fightta. Se on minä vastaan tää. Kiinnostavaa. Onne. Vitsi, mulla ei edes lähtenyt toi hiirin nappula pohjasta, vaikka mä päästin sen. Mennään perään. Vitsi, tuo blaze on ärsyttävä mennä se, että mä tapasin eka. Mulla soi mun toinen herätys jo. Vitsi, missä mun puhelin on? Tuolla. Mitä? Sammus saakeli. Miks mun puhelimen herätykset on tehty noin vaikeeks? Älkää ostako Honor 7 lite. Vaikee puhelin sammuttaa herätykset. Tai sit ootte normaaleja ihmisiä ja herätte unirytminne mukaan. Mut kun mun piti herätä tänään 8, että mä pääsin pelaamaan Minecraftia. Niinku oikeesti. Mä laitoin herätyksen 8. Sit mä muistin, että mulla on normi herätyskin. 8.45, ei 8.95. Mut niin. Mä laitoin tämän herätyksen, että mä pääsen pelaamaan Minecraftiin. Kaikessa yksinkertaisuudessa. Vitsi, kun olisi niitä chestejä. Ei kun vitsi, nää saarilla on nyt chestejä. Goddammit, mä en tajunnut. On mä tyhmä kyllä. Mä en oikeesti tajunnut, että vois käydä näillä saarilla hakkaasti nyt chestejä. Onks tää mun saari muuta? Oh, tää on mun saari. Wow. Hei, mä voisin ottaa ne timanttimiakkoja. Niin näitä timanttimiekkoja. Ja rupeat tekemään niistä jotain ihanaa. Koska mulla sattuu olla semmonen kiva resepti.
No me voisin tehdä Sharp 3. Tehän näin. Wow, olipas oikeasti aivojen käyttöä tossakin. Eipä nyt oikeastaan. Mut hei, mennään tänne saarelle. Otetaan nää chestit, jos tältä tyspäärällä ei tuskin, joten mennään vaan pois. Noniin, eli se on täysin meidän edessä. Aika pitkälti kyllä joo. Varmaankin jossain päin maailmaa matkustaa. Joo, se menee tuolla puolella saarta tai maailmaan. Parempi. Tykkääks mun Shark 3? Annat mun sitten väsätä semmosen. Repskops ja voitto pelistä. Ja toivottavasti tykkäsitte tämän päivän videosta. Jos tykkäsitte, jättikää tykkäys ja siitä 360. Se on seuraava video asti kuitenkin. Vaan ciao.